kun katsotaan. Tää on hieno. Minkä hintainen tää on? Mitä? Joo, ei. Se on 2 €, ei missään nimessä. Nyt viet sen takaisin. No niin poika, täältä löytyy tällainen hieno World Series 1984-luvulta. Pistää päähän. Mua tulee niin koulukiusa, kun mulla on tää ruma lippis päässä. Käydään heittää pikku lenkki. No oliko hyvä lenkki? Ei. Oliko hyvä lippis? Saat pitää oman lippis. Nyt tulee korttia.